Pallon taaksepäin vasemmalle puolustajalle Kalliolle. Molden pelaaja Kallio tulee yhä vain, tulee todella vahvasti. Syöttö Forssellille, Forssellia ei muuta kuin nyt maali tästä! Forssell! Ja Lippanen pallomaali! Suomi johtaa! Central Stadionilla 1-0! Hienosti pelattu tilanne ja kuka muukaan maalin tekijänä kuin Jari Litmanen! Suomi 1-0 johto, Litmaselle on 28. maaottelumaali. Näitä toivotti Litmaselta ja Litmanen vastasi huutoon. 105 maaottelu ja nyt 28. maali. Suomi johtoon! Hyvä Suomi! Hienoa! Loistava Kallio yksilö. Syystäkin. Loistava Kallio yksilösuoritus siellä. Sitten hienosti Forssell ja Forssell lähes mahdottomasta paikasta kääntyi. Tässä tulee syöttö. Kallio on loistava nousu, pitkä nousu. Ja sitten se menee tuosta välistä hienosti ja ei ihan, maalivahti kerkee vähän saada yrittää. Ja kantapäällä yrittää Forssell ja pallo tulee päästä suoraan Litmaselle ja Litmanen ei erehdy. Hieno maali. Ja tämähän nyt tarkoittaa sitä, että Kazakstani on pakko rupea hyökkäämään, eli rupeaa aukeamaan toi peli taas. Päine pääsi väliin siihen Smaakkovi ja Smaakkovin päästä pallo Litmaselle ja Suomi johtaa 1-0. Tätä toivottiin, tätä odotettiin silloin. Ja muistakaa myös seuraava tilanne, Jari Litmanen ja Suomen kulmapotku 6 tässä ottelussa. Kanal Plus Sport siis kanavana silloinkin. Hyvä paikka! Hyypiä! No niin. 2-0 Suomelle! Niin sitä pitää, loistotilanne! Sanoin jo tästä kulmapotkusta! Sami Hyypiä ja 2-0 Suomelle! Hyypiällä 3 loistavaa paikkaa silloin. Portugalia vastaan puskupaikkoja. Oli muissakin peleissä paikkoja. Nyt pallo maaliin. Nappi keskitys sieltä kulmalipulta ja Hyypiä täräyttää. Juhlistaa näin jälkikäteen lauantaista 33-vuotias syntymäpäivänsä. Kolmen keskitys ja Hyypiä pallo maaliin. Maalivahti Lori Jahanskon kautta. Suomi johtaa vieressä 2-0. Siinä nopea kulma. Litmanen syöttää Kolkalle. Kolkka hyviä. Sami tulee voimalla siihen. Ei mitään mahdollisuutta Kazakstanin puolustajille. Eli kun pääsee vauhdilla siellä juokseen. Ja pelattiin hyvin nopealla se. Eli silloin noin Kazakstanin puolustajat ne katteli varmaan omia jätkiä, että missä ne